Niin, ja tässä on 24 grammasia, 28 grammasia, 36 grammasia ja sitten Trailukin magnumeita ja turkkilainen Hatsan haulikko. Tämä on pois rajoittaja tästä. Mahtuu 4 pakkoa maailman kanssa. Kokeillaan miten tämä toimii. Tässä on tämä speed load systeemi. Otetaan 28 grammaa. Kokeillaan miten toimii. Yksi teräsmagnumi. Grammanen. 24. 28. 3 tuuman magnetti.